Morjesta. Tosiaan tämän videon tarkoitus on vähän opastaa noita yleisiä fraaseja, mitä käytetään lentäessä. Tässä pitäisi olla useimmat fraasit, mitä tullaan yleensä käyttämään tuolla. Tässä päästään pikkusen kiinni niihin, että minkälaisia ne on. Ja tosiaan tämän videon tarkoitus on PPL-opiskelijoja palvella, että vähän saa suuntaa ja itse muistaa, että mitäs ne oli. Ja missä muodossa niitä yleisesti tuolla sitten huudellaan. Ei muuta kuin tervetuloa videon pariin. Ja tässä on tekoälyn äänellä ja osa lausumisesta pikkusen on mehtässä, mutta näillä mennään. Ei muuta kuin let's go. Radioliikenteen fraasit PPL-opiskelijalle. Fraasi 1. Tower OHBC Request Startup. Tower OHBC Request Startup. Tämä tarkoittaa torni OHBC pyytää käynnistyslupaa. Käytetään aina ennen kuin laitat moottorin käyntiin valvotulla kentällä. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit mummolta saanko laittaa kahvinkeittimen päälle. Kertaus. Request Startup yhtä kuin pyydän käynnistyslupaa. Fraasi 2. Tower OHBC Request Taxi. Tower OHBC Request Taxi. Tämä tarkoittaa torni OHBC pyytää lupaa rullata. Käytetään kun moottori käy ja haluat liikkua kohti kiitotietä. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit huoltoaseman pihassa saanko peruuttaa ulos parkkiruudusta. Kertaus. Request taxi yhtä kuin pyydän lupaa rullata. Fraasi 3. Taxi to holding point runway 22 via alfa. Taxi to holding point runway 22 via alfa. Tämä tarkoittaa rullaa kiitotien 22 odotuspaikalle reittiä alfa. Torni kertoo minne ajat ja mitä rullaustietä pitkin. Muistisääntö. Ajattele kuin Ikea-parkissa. Sieltä sanotaan aja halliin alfa, siellä on sun paikka. Kertaus. Taxi to holding point yhtä kuin rullaa odotuspaikalle. Fraasi 4. Ready for departure. Ready for departure. Tämä tarkoittaa olen valmis lähtöön. Sanot tämän kun kaikki tarkastukset on tehty ja odotat vain lupaa. Muistisääntö. Se on kuin portilla lentokentällä laukut pakattu, passi mukana, olen valmis lomalle. Kertaus. Ready for departure yhtä kuin valmis lähtöön. Fraasi 5. Cleared for take off runway 22 OHBC. Cleared for take off runway 22 OHBC. Tämä tarkoittaa lupa lentoon lähdölle kiitotieltä 22. Ilman tätä lupaa et saa lähteä. Muistisääntö. Se on kuin liikennevaloissa vihreä valo. Jos vihreää ei tule, pysyt paikallasi. Kertaus. Cleared for take off yhtä kuin lupa lähteä. Fraasi 6. Maintaining runway heading. Maintaining runway heading. Tämä tarkoittaa pidämme kiitotien suuntaa. Sanot nousun jälkeen kun jatkat vielä suoraan ennen kuin käännät. Muistisääntö. Aivan kuin pyöräilijä joka ajaa suoraan ennen kuin kääntyy risteyksessä. Kertaus. Maintaining runway heading yhtä kuin pidän kiitotien suuntaa. Fraasi 7. Climbing to 2000 feet. Climbing to 2000 feet. Tämä tarkoittaa nousen 2000 jalkaan. Kerrotaan lennonjohdolle mihin korkeuteen olet menossa. Muistisääntö. Se on kuin hississä painaisit nappia kerros 2000. Kertaus. Climbing to 2000 feet yhtä kuin nousen 2000 jalkaan. Fraasi 8. Leaving controlled airspace. Leaving controlled airspace. Tämä tarkoittaa jätän valvotun ilmatilan. Ilmoitat lennonjohdolle että et enää tarvitse heidän palvelua. Muistisääntö. Vähän kuin ravintolassa sanoisit kiitos mä lähden nyt en enää tarvitse lisää kahvia. Kertaus. Leaving controlled airspace yhtä kuin poistun valvotusta. Fraasi 9. Request flight information service. Request flight information service. Tämä tarkoittaa pyydän lennon tiedotusta. Käytetään kun lennät G-ilmatilassa ja haluat lisätietoa säästä tai liikenteestä. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit huoltoasemalta missä on lähin huoltoasema vaikka et ole vielä asiakas. Kertaus. Request flight information service yhtä kuin pyydän lennon tiedotusta. Fraasi 10. Position report OHBC overhead Jyväskylä 2500 feet. Position report OHBC overhead Jyväskylä 2500 feet. Tämä tarkoittaa paikkailmoitus OHBC Jyväskylän päällä korkeudessa 2500 jalkaa. Muistisääntö. Vähän kuin huutaisit kaverille hei mä oon sun talon katolla. Kertaus. Position report yhtä kuin paikkailmoitus. Fraasi 11. Request join for landing. Request join for landing. Tämä tarkoittaa pyydän liittyä laskukierrokseen. Sanot kun haluat tulla kentälle liittymään liikenteeseen. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit jalkapallopelissä saanko tulla mukaan pelaamaan. Kertaus. Request join for landing yhtä kuin pyydän liittyä laskukierrokseen.
Fraasi 12. Join left downwind runway 12. Join left downwind runway 12. Tämä tarkoittaa liity vasemmalle myötätuuliosalle kiitotielle 12. Torni kertoo mihin kohtaan laskukierrosta liityt. Muistisääntö. Se on kuin kaveri huutaisi liity tuonne vasemmalle kaistalle. Kertaus. Join left downwind yhtä kuin liity vasemmalle myötätuuliosalle. Fraasi 13. Final runway 12 ABC. Final runway 12 ABC. Tämä tarkoittaa olen loppuosalla kiitotielle 12. Ilmoitat, että olet suoralla lähestymisellä laskuun. Muistisääntö. Vähän kuin sanoisit autolla olen jo pihatiellä, kohta ollaan kotona. Kertaus. Final runway 12 yhtä kuin olen loppuosalla. Fraasi 14. Cleared to land runway 12. Cleared to land runway 12. Tämä tarkoittaa lupa laskeutua kiitotielle 12. Ilman tätä lupaa et kosketa kiitotietä. Muistisääntö. Se on kuin turvamies vilkuttaisi nyt saat tulla lavalle. Kertaus. Cleared to land yhtä kuin lupa laskeutua. Fraasi 15. Vacated runway 12. Vacated runway 12. Tämä tarkoittaa olen poistunut kiitotieltä 12. Ilmoitat, että kiitotie on vapaa seuraavalle. Muistisääntö. Se on kuin parkkipaikalla sanoisit hei nyt tämä ruutu on vapaa. Kertaus. Vacated runway yhtä kuin poistunut kiitotieltä. Fraasi 16. Request taxi to apron. Request taxi to apron. Tämä tarkoittaa pyydän lupaa rullata asematasolle. Sanot kun haluat parkkeerata koneen. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit ravintolassa saanko mennä pöytään numero 12. Kertaus. Request taxi to apron yhtä kuin pyydän lupaa rullata asematasolle. Fraasi 17. Request border crossing. Request border crossing. Tämä tarkoittaa pyydän lupaa rajanylitykseen. Käytetään kun lennetään maasta toiseen. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit kaverilta saanko tulla sun pihalle. Kertaus. Request border crossing yhtä kuin pyydän rajanylitystä. Fraasi 18. Inbound to Helsinki estimating 15 minutes. Inbound to Helsinki estimating 15 minutes. Tämä tarkoittaa tulossa Helsinkiin arvio 15 minuutin päästä. Kerrotaan mihin olet matkalla ja milloin saavut. Muistisääntö. Se on kuin soittaisit kotiin hei olen vartin päästä kotona. Kertaus. Inbound to Helsinki yhtä kuin tulossa Helsinkiin. Fraasi 19. Request landing clearance at Tampere. Request landing clearance at Tampere. Tämä tarkoittaa pyydän laskulupaa Tampereelle. Sanot tämän ennen kuin laskeudut kentälle. Muistisääntö. Se on kuin kysyisit saanko tulla yöksi sun sohvalle. Kertaus. Request landing clearance yhtä kuin pyydän laskulupaa. Fraasi 20. Say again. Say again. Tämä tarkoittaa toista. Käytetään kun et kuullut viestiä. Muistisääntö. Se on kuin kahvilassa anteeksi mitä sanoit. Kertaus. Say again yhtä kuin toista. Fraasi 21. Stand by. Stand by. Tämä tarkoittaa odota. Lennonjohto sanoo tämän jos heillä on kiire. Muistisääntö. Se on kuin kaveri huutaisi odota laitan kengät jalkaan. Kertaus. Stand by yhtä kuin odota. Fraasi 22. Vilko. Tämä tarkoittaa will comply eli toteutan käskyn. Kun sanot tämän, lupaat tehdä ohjeen mukaan. Muistisääntö. Se on kuin äiti käskee viemään roskat ja vastaat will go. Kertaus. Will go yhtä kuin toteutan käskyn. Fraasi 23. Unable. Tämä tarkoittaa en pysty. Sanot tämän jos et voi noudattaa ohjetta. Muistisääntö. Se on kuin kaveri ehdottaisi hypätään ojan yli ja sä sanot unable. Kertaus. Unable yhtä kuin en pysty. Fraasi 24. Roger. Tämä tarkoittaa kuulin. Mutta ei tarkoita lupaa, pelkästään kuittaus. Muistisääntö. Se on kuin kaveri sanoo haetaan pizza ja vastaat Roger. Et lupaa hakea vaan vain että kuulit. Kertaus. Roger yhtä kuin kuulin. Fraasi 25. Mayday. Tämä tarkoittaa hätätilanne. Käytetään kun henki on vaarassa. Muistisääntö. Mayday tarkoittaa apua heti. Kertaus. Mayday yhtä kuin hätätilanne. Fraasi 26. Pan. Tämä tarkoittaa kiireellinen muttei hengenvaarallinen. Esimerkiksi polttoaine vähissä tai matkustajan sairauskohtaus. Muistisääntö. Se on kuin kertoisit kaverille tuu heti mutta ei tämä vielä kriisi ole. Kertaus. Pan yhtä kuin kiireellinen muttei hätä. Siinä se. Kaikki ykeisfraasit käytiin läpi. Hei, kiitos kun katsoit videon. Täällä oli tämmönen vähän tekoälyn tekemä video, ettei nyt niin viimeisen päälle. Mutta jos tämmönen setti kiinnostaa ja yleensä tämä lentoaihe, niin ota seurantaa, niin mä tiedän, että tehdään lisää näitä ja laita peukkua ja
jaa mahdollista tätä videoa, jos niin koet. Mutta kiitos tosiaan kun katsoit ja palataan taas seuraavan aiheen äärellä. Ja tämä ei ole tosiaankaan tarkoitus opettaa, vaan tämä on tämmöistä vähän yleismuistia itselle, että mitä fraaseja sitä tuolla lentäessä tarvisi. Ei muuta kuin ota opiksi, jos niin käy. Ja tässä saattaa olla oleellisiakin virheitä, tämä on hyvä ottaa huomioon myös se, mutta pitäisi olla kaikki oikein. Ei muuta kuin ota seurantaa ja morjens!